ulkona kun kävellään. Jos me nähdään, niin ei todellakaan kätellä. Mä menen kotiin ja itken mun elämää. Onneksi netissä on kotona kalenteri. Miksi tämä kahvipaketti aukeaa tälleen? Tästä on aivan ihanaa kaataa kahvetta. Eihän mä halunnutkaan sitä kahvia tonne mun niinku keittimeen. Mä halusin oikeastaan osan tähän pöydälle, että kiitos. Mä tarvii ehkä isomman mutteripanon, nimittäin tää on 4 pienelle kupille, tietääkseni. Eli basically 2 tämmöstä normikahvikupposta. Okei, tää on aika vahvaa kahvia, et ei välttämättä niinku pitäis ehkä juoda sille niinku perussuoratin kahvia. Mut onhan se nyt kiva vetää kunnon kofeiiniöverit heti aamusta, eiks niin? Hei, this is Ass. Ass Man. Se on mun supersankarin nimi. Ass Man. Tää on perinteinen HP-puuro. Enkä meinaa HP:lla Harry Potteria. Pitäisikö vetää puolikas vesimeloni silleen ykösellä? Mä toivon, että tää ei oo pilalla. Kattokaa, näitä tehdään. Kunnon biissejä pitää olla. Isoin biittejä, you know what I'm saying, man. Ui jumaa. HP-puroa. Ulkona kun kävellään. Mä sanon tän vielä varmaan monta kertaa uudestaan, mutta 10 viikkoa. Tuntuu kuin eilen olis kuvannut ekat kotona kalenterit. Mä haluaisin vaan dokumentoida jollekin tänä mun arkea täällä 4 seinän sisällä. Oh my god. Mä kävin just hakemaan itselläni menopelin viikonlopuksi. Ja tässä se on. Todellakin, tässä on meikäläisen kiesi. Siis viikonlopuajan. Sovitaan, että se on nyt mun. Siitä saa hyvä otsiko. Tää auto on pirun saatu. Iso shoutoutti Nissanille ihan oikeesti. Kiitoksia auton lainasta viikonlopuksi. Mulla oli myös mielessä semmonen, että mä olisin ostanut auton kesäksi. Joku semmonen 5 huntin rämä. Mutta ehkä tää on vähän parempi tälleen. Ai vitsi, mä oon haipees. Mun pitää vielä opetella käyttämään tätä, että miten mä saan kännykän kiinni tähän ynnä muuta. Let's go! Ihanaa lähteä mökille huomenna huristelemaan tällaisella. Cheekin sanoin. Kiitollinen, siunattu, onnellinen. Siis kyllähän mä osaan ajaa manuaaliin, mutta mä en oo vaan pitkä aikaa ajanut. Että se on ihan hyvä, että tää on automaatti. Tää on Leija, löytyy peruutuskamera, pitää olla. Täällä on ties mitä juttuja, mun pitää ottaa vähän selvää, kuinka tää auto oikein toimii. Ai vitsit, niin mahtava fiilis, kun sai ton autohomma hoidettua. Oho, mä jätin nää vesimelonit tänne vahingossa. Täällähän on kahvettakin jäänyt, hyvit saakeli. Nyt nopea lunch ja sit mulla on palaveri ja mä menen niin ulos. Mä menen niin ulos läppärin kanssa tekee sen palaverin. Mä en oo istumassa täällä sisällä. Nopea kasviupdate. Tää mun sitruuna on lähtenyt vihdoin kasvamaan. Siinä meni aika pitkään ennen kuin se lähti. Nyt se tulee näköjään toinenkin. Jehei! Ja hei, pakko plugaa vielä kun ehtii. Lilplotin sivuilla koodilla tume. Femma pois tilauksesta. Just saying. Tää eukalyptus on kasvanut ihan huolella. Niin kuin myös tää granaattiomena. Suosittelen kyllä näitä kahta kasvia, jos on vähän kärsimätön luonne. Ja sen lisäksi mun perunamaa on booming oikeesti. Siis kattokaa mitä hittoa ihan oikeesti. Nää on booming. Mä en kyllä tiedä, että mitenkä hyvää perunaa sieltä saa oikein yhdettyä. Siis se on tämmönen laatikko, missä on ehkä tämän verran multaa, mutta sen näkee sitten juhannuksen tienoilta jossain siellä. En tiedä. Kohti omavaraisuutta me tehdään tää. Natsaa huolella oikeesti. Ai vitsit. Sori, kun mä koko ajan fiilistelen kesää, mutta ihan oikeesti en mä niinku tunne mitään poikkeustilaa tällä hetkellä. Ehkä pitäis. Kyllä voi hengata muutama friendin kanssa puistossa ja se on ehkä se, mikä riittää kesällä. Näkee friendei, nauttii hyvästä säästä, toivottavasti hyvästä säästä. Ja se on siinä, miten mä niinku tarvii ehkä enempää. Mä oon oikein tyytyväinen tähän tulevaan kesään. Mulla on vähän likainen olo, kun mulla on kämppä täynnä näitä takeaway-pusseja. Joo, eiköhän nyt ole aika vähän siivota. Noin. Siitä on muuten aikaa, kun mä oon tässä kuvannut viimeksi. Kuka muistaa? Mun pitäis vähän pakkailla kamoja, nimittäin huomenna mä lähden mökille. Mitä ottaa ainakin pleikka mukaan, nimittäin mun on pakko pelaa kodi. Battle pääs loppuu kohta. God damn, mulla on kiire. Ei oo ehtinyt pelaamaan. Sitten pitää ottaa aurinkorasvaa, ehkä yhdet vaihtovaatteet. Onneksi nykyään on ihan ok, ettei vaan vaihda vaatteet silleen 3 viikkoa. Tänään metrossakin oli tosi kiva, kun mä istuin tän tyyppiin vastapäätä ja heti kun vapautui semmonen kokonainen tyhjä loosi, niin mä siirryin heti siihen. Tää olisi tuntunut vähän pahalta silleen vuosi sitten. Silleen, hei, sinä randomi vastapäätä, tos vapautui just paikka mulle ja mä lähden aika nopea siihen, nimittäin mä en enää halua istua tässä sunkaan. Nykyään se on vaan silleen, että joo, me vaan istumaan siihen, siis tää on hyvä, että on tää turvaväli, joo, jes, jes, jes. Ja nykyään meillä on myös tosi hyvä icebreaker, jos pitää keskustella uuden ihmisen kanssa, jota ennen tavannut. Tänään kun mä kättelin uutta ihmistä, niin mä sanoin saman tien, että no onkohan tää nyt ihan okay.
Eli jos tapaat uusia ihmisiä tulevaisuudessa, niin muista heittää toi ennen kuin ne heittää sen sulle. Siis mun naapuri influenssas mut. Mä menin rappukäytävään, sit mä haistoin välittömästi, että nyt joku on tehnyt pakastepizzaa, joku on tehnyt kinkku ananas pakastepizzaa himassaan. Mä en muista, milloin mä oon viimeksi syönyt pakastepizzaa, mut heti kun mä astuin ulos mun ovesta, niin mä olin vaan, okei. Okay. Tänään mä syön pakastepizzaa. Tietysti jos mä näytän, että mä haluan, niin mä otan sen. Tehdään maailman paras pakastepizza, eli tehdään se pizza kivellä. Pakastepizza ei ole silleen pahaa, mutta se on ehkä oma kategoriansa. Että on pizzaa ja sitten on pakastepizzaa. Top 3 väsyneitä läppää. Höhö, kummin päin vessapaperi pitää laittaa. Hei, kumpi tulee eka, kinkku vai juusto? Ja sitten, hei, kuuluuko ananas pizzaan? Tossa oli varmaan kotona kantinen pisin naaman vääntely, mut ihan ansaitustikin. Nimittäin se on väsynyt läppä. Tähän tulee jotain pizzantekomusiikkia, let's go. Mä olisin voinut tosiaan pistää ton myös ihan kädellä tonne. No hui jumaa. Mä toivon, että tää maistuu silti samalta kuin aina ennenkin, vaikka mä vähän hifistelin tän valmistuksen kanssa. Siinä on se ominainen makunsa. Vähän kurja, mutta samalla tosi hyvä. Joo, just tää maku, yes. Aina kun mä syön pizzaa, mä leikkaan sen vaan 4 osaa. Jos sä teet samoin, niin big up, pidä homma aitona. Viimeisiin viedään, meikä täällä vielä editoi settejä valmiiksi. Kiitoksia paljon videon katsomisesta. Huomenna tulee viimeinen kotona kalenteri. God damn. Tää 10 viikkoa meni vaan tälleen. Huomenna olisi sitten viimeinen yhteinen kahve-hetki. Katsotaan myös samalla vähän parhaita paloja. Sitten meikä lähtee mökille. Pistää myös peukkua videolle, kommentoi jotain kivaa ja nähdään huomenna. Kelatkaa, että mä en voi enää huomenna sanoa tota lausetta. No niin, hei, nähdään huomenna. Ulkona kun kävellään, jos me nähdään, niin ei todellakaan kätellään. Mä menen kotiin ja itken mun elämää, onneksi netin.